Suomen television historiassa on ollut ja mennyt monia TV-kanavia. Tiedät varmasti Ylen kanavat, MTVn ja Nelosen, mutta on näiden lisäksi kanavia, joita sinä et välttämättä tiedä, ja näistä minä kerron sinulle nyt. Tässä siis ovat Suomen unohdetut TV-kanavat, joista ensimmäinen vie meidät Ylen kanaviin. Kahden pääkanavan ykkösen ja kakkosen sekä Teema ja Fenin lisäksi oli myös Yle Extra, mutta siitä ei puhuta tällä kertaa, muuta kuin se, että se korvattiin vuonna 2008. Milläköhän tämä korvattiin? Yle TV1:llä? Yle TV1 Plusalla. Yle TV1 Plus oli ykkösen rinnakkaiskanava, jonka elinkaari kesti noin puoli vuotta, loppuen elokuussa 2008 Pekingin olympialaislähetyksiin. Kanavan lähetyksen päättyessä kanavapaikalle myöhemmin tuli Live, joka muuttui valtakunnalliseksi kanavaksi vuonna 2013. Ero alkuperäisen TV1 ja TV1 Plusan kanssa oli yksinkertainen. Kanava oli muuten samanlainen ohjelmien kanssa, mutta ulkomaisten ohjelmien tekstitykset olivat poltettu toisin kuin alkuperäisessä kanavassa, jossa siirrettiin tekstitykset näytölle. Tämän kanavan tarkoitus oli auttaa tekstitysongelmien ratkaisemisessa, sillä Suomen televisio oli juuri siirtynyt digitaaliseen muotoon. Ylen muut kanavat, kuten Kakkonen ja Fem, ei koskaan saanut Plus-kanavaa, ja täten tekee tästä kanavasta ainutlaatuinen. Yle ei kuitenkaan ollut ainoa, jolla oli Plus-kanava, mutta se tulee myöhemmin selville. Hypätään seuraavaksi parikymmentä vuotta taaksepäin vuoteen 1990. Kun kaapelikanava PTV, eli Suomen paikalliset TV-kanavat Oy, aloitti toiminnan. Tämän kanavan omisti aluksi Sanoma, Turun Sanomat ja Aamulehti-yhtymä, ja ohjelmistona toimi usein yhdysvaltalaiset elokuvat sekä paikallinen ohjelmisto. Vuonna 1992 PTV saa oikeudet lähettää muiden ohjelmien lisäksi jääkiekon MM-sarjoja, laajeni alueelta alueelle, etelästä länteen, ja pian se oli levinnyt noin 20 paikkakuntaan. Sanoma osti Aamulehden osuuden kanavasta vuonna 1994 ja kanava uudelleen nimettiin PTV4 pari vuotta myöhemmin. Silloin kanava sai myös uuden ilmeen ja lopetti Star Trekin näyttämisen. Tämän jälkimmäinen kuitenkin vihastutti katsojat. Tosissaan. Tämä uusi ilme ei kuitenkaan säilynyt pitkään, koska vuonna 1997 häämätti PTVn viimeiset päivät, ja lopulta se korvattiin toukokuun loppupuolella. Neljännen kanavapaikan otti Nelonen, joka oli Suomen toinen yksityisesti omistettu kanava. Jos Nelonen oli kerran toinen, mikä oli ensimmäinen? Se olikin MTV3. Tämä kanava on vielä olemassa, joten miksi minä puhun siitä? Vuonna 2002 Maikkari sai sivukanavan, jonka nimi, arvatkaas mitä, sisälsi Plussan. Tämä kanava siis meni nimellä MTV3 Plus. MTV3 Plus oli osittain maksullinen rinnakkaiskanava, joka näkyi digitaalisissa ruuduissa. Se lähetti niin sanotusti pääkanavan täytesisältöä, kuten urheilua, ulkomaalaisia sarjoja, uutisia ja SMS-TV-pelejä, joita pelattiin puhelimilla. Koska kanava oli kuitenkin suurimmin osin maksullinen, näitä sisältöjä, lukuun ottamatta TV-pelejä, voitiin ainoastaan katsoa maksamalla, ja MTV3 Plusalla oli uniikki tapa tähän liittyen. Usein ostettiin satelliittiyhteys, kuten Canal Digitalilla, mutta MTV3 Plusalla oli oma TV-kortti, jonka toimivuutta pystyttiin kokeilemaan TV-kortin salaustesti-ohjelman aikana, jota lähetettiin joka päivä. MTV3 Plusan elinkaari kuitenkin lähestyi loppuaan vuonna 2006 tienoilla, ja marraskuussa MTV3 Plus lakkautettiin ja jaettiin 4 uudeksi maksukanavaksi, jotka sai uuden MTV3 Total-kanavapaketin kautta. Nämä kanavat meni nimillä MTV3 Fakta, Max, Leffa ja SubTV Juniori. Näistä puheen ollen puhutaan vielä näistä kanavista, sillä näistä 4 kanavasta vain 2 on nykyisin olemassa. Nämä ovat Max ja Juniori. Mitä siis tapahtui Faktalle ja Leffalle? Nämä 2 maksukanavaa pyöritti tiettyjä asioita ympäri vuorokauden. Fakta näytti usein dokumentteja, kun taas, tämä toinen on melko itsestäänselvä. Jatketaan. Molemmat kanavat muutti nimiänsä paljon, joista Leffa sai hieman enemmän. Aluksi se oli MTV3 Leffa, ja vuonna 2007 se muutettiin SubTV-leffaksi. TV-osa nimestä poistettiin seuraavana vuonna, sillä Sub muutti ilmettään ja yksinkertaisesti tämän nimeä. Pari vuotta myöhemmin se palautui jälleen MTV3 Leffaksi, ja vuonna 2013 molempien kanavan nimestä katosi 3. Kanavat pyöri vielä pari vuotta, mutta vuosien saatossa alkoi tapahtumaan suuria muutoksia MTV Total-kanavapaketille. Molemmilla kanavilla katsojamäärissä alkoi ilmenemään ongelmia, ja monia päällekkäisyyksiä ilmeni C-Moren ja MTV muissa kanavissa. Kesäkuun 30. päivänä vuonna 2016 MTV Leffa ja MTV Fakta lakkautettiin, eikä nämä ole tehneet paluuta sen jälkeen. Hei, puheen ollen MTVstä, kiinnostaisiko sinua Maikkari syntyi kanavana? Tämä video kertoo kaiken.